No morjes ja tervetuloa Taatan tarinoinen uuden podcast-videon pariin. Tällä videolla mä tunnustan, mä olen syyllinen. Niin joo, olen mä syntipukki. Ja en voi muuta kuin nyt tunnustaa kaikki suuret syntini. Pienemmistä synneistä tässä nyt ei ole niin väliä kertoa. Samalla mä voin myös tunnustaa koko suuren ikäluokkani pahat teot. Ensimmäinen syntini on juuri kuulua näihin suuriin ikäluokkiin, jotka on jääneet eläkkeelle lähivuosina. Nämä ikäluokat ovat kaikkien pahan alkuja juuri. Maamme talous tulee kaatumaan suuriin ikäluokkamenoihin, eikö niin? Mitä mieltä sinä olet? Kaiken huipuksi me suuret ikäluokat olemme niin ovelia, että elinajan odotuksemme on suurempi kuin aikaisemmilla sukupolvilla. Kuulun siis ahneeseen rosvojoukkoon, joka loi suomalaisen hyvinvointivaltion, jossa lapsillemme saatiin paremmat koulutusmahdollisuudet, mitä omalla ikäluokkalamme oli koulut. Me omassa itsekkyydessämme kehitimme opintotukijärjestelmää, jotta lapsiemme ei tarvitsisi ottaa samanlaisia opintovelkoja kuin me aikanamme. Olimme jopa niin ahneita, että pyrimme huokean työterveyden ja terveydenhuollon piiriin tavoittamaan kaikki vähäosaisemmatkin kansalaiset. Saman aikaan kehitettiin suomalaista eläkejärjestelmää, joka takaisi aikanaan eläkkeet omille vanhemmillemme. Eikä siinä vielä kaikki, kuten TV-mainoksessa sanottiin. Koulutimme lapsemme, jotta heillä olisi paremmat lähtökohdat kuin meillä, eikä heidän tarvinnut lähteä töihin niin nuorina kuin me aikanamme teimme. Rakensimme moottoritiet, joilla lapsenne voivat tulevaisuudessa ajaa autoillaan turvallisesti, vauhdikkaasti, paikasta toiseen. Teimme vuosia töitä, mutta myös virheitä. Työskentelimme vuosikausia pitkiä työpäiviä, jotta saimme velkamme maksettua. Kuka ties unohdimme lapsemme opettaa jotakin siinä vaiheessa? Nyt vallan kahvassa on lastemme sukupolven politiikkojoukko, joka ei ole yhtä ahne rahan ja mammonan perään, mitä me olimme. Heille riittää rivitaloasunto, 2 autoa pihalle, lomapaikkaa etelässä ja optiot ja osakkeet. Haluavatko he jakaa niistä muruakaan meille suurille, röyhkeille ikäluokille tai vähempiosaisille kansalaisille? Mitäs mieltä sinä olet tästä? He ovat sitä mieltä, että kaikki on valtion omaisuus, eläkerahastojen varat kannattaa siirtää ulkomaisille yrityksille, sillä hehän ymmärtävät asiat paremmin kuin me, onnettomat tunarit. Tärkeintä on antaa rahaa sille, jolla sitä on, sillä mitään vähäosaisimpi rahaa tekee, eihän hän osaa käyttää sitä kuitenkaan. Eräs syntini on asioiden ymmärtämättömyys. Aikana ihmetteli sanontaa, että yhdet vanhemmat kasvattaa 4 lasta, mutta 4 lasta ei hoida yksiä vanhempia. Tunnustan, että vieläkään tätä lausunta käsitä, mutta varmaan joku voisi se nyt mulle selittää. Koska tapana on, että kaikilta, jotka ovat tunaroineet, vaaditaan anteeksi pyyntöä, niin myös minä pyydän itseni ja suurten ikäluokkien puolesta nyt anteeksi. Anteeksi, me teimme parhaamme ja katsoimme mihin se riitti. Tällainen video tällä kertaa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muuten tilauttaa kanavaa, niin kuulet lisää Taatan tarinoita. Ja toivottavasti näemme seuraavalla videolla. Ei muuta kuin moikka moi!